yhtäkkiä muuttui 5000-8000 kierteen. Pikkusen vähemmin tultiin tuolta, enää tuolta ulkonta, verrattuna 8 tai 9. Ja nyt oli lapa suhteessa tohon linjaan suljettu, mutta edelleen ihan pikkusen. Ollaankin aika suorassa. Ihan paras, ei ollut sun parhaita osumia, eli se oli pikkusen paksu. Mutta se, että sä tulit nyt alaspäin, nyt kun sä saa se pallo oikealle kohdalle, niin tuo luku nousee vielä yli 10. No vielä kerran. No joo.